Nyt se pyörii. Hiljaisuus. Lopetit se puhumisen heti kun se aloitti. Hiljaisuus laski. No susta tulee heti ihan erilainen, kun mä pistän ton kameran päälle. Mulla tulee sellainen, että se on nyt. No en mä ihan hirveästi kyllä näköjään nyt puhu sille kameralle. Sori. Tää on tällaista Aamu. Ei. Mitä? Action. Tosi hyvä. Mistä sä niinku haluisit? Mitä sä haluisit tänään viestiä ihmisille? Mitä mä haluaisin viestiä? Mun mielestä olisi vaan kiva näyttää, että millainen se normaali työpäivä on. Mitä hölmöä me tehdään päivisin. Silloin kun me nähdään. Joo. Olipas se vaikeasti muotoiltu. Olipa. Ensimmäisen videoblogin vaikeus. Jännittikin niin paljon, että pää on ihan hies. Oli pakko laittaa tukka kiinni. Joo, mä laitoin Niklaksen kuuntelemaan musiikkia tonne. Mä saisin kuvattua tähän jonkunlaisen intron. Kello on 6:20. Mä ite heräilin tuossa 5 aikaan. Jostain syystä X, en tiedä. Ja meillä oli tarkoitus joogata tässä aamulla, mutta se ei todennäköisesti nyt tapahdu, vaan me mennään tonne ulos kävelemään. Mä ajattelin kuljettaa teitä mun mukana tämän päivän. Mulla on ihan normaali työpäivä. Tää on ehkä semmonen kevyen sorttinen. Mulla on 4 asiakasta. Ja sitten siinä välissä on taukoja. Ja ne tauot mä käytän toimistotöihin ja sitten mä teen oman treenin.
Niklas tulee tekemään sen treenin mun kanssa. Todennäköisesti tehdään kyykkyjä. Jee! Kyykkypäivä. Paras päivä. Mitäköhän muuta? Ei varmaan muuta. Tervetuloa mukaan. Lähdetään ulos. Tää on varmaan vähän tylsää katsottavaa. Ei oo. Hirveesti tää heiluu kyllä. Miksi? No kun mä No kävelen. kun se askella Niin. tälleen. Se varmaan ehkä vähän vaisempaa, jos sä kävelet tälleen. Milleen? Mä silleen. Näyttää tämmöset luoksat. Mennäänkö me tonne aurinkoon vai tonne pimeeseen? Aurinko. Tough choices. Aurinkoon. Aurinko. Mä haluan kävellä sun vieressä enkä aina siinä sun eessä. Tää on nyt tällaista tää meidän elämä. Kyllä. Aina Tästä 2 eteenpäin. metrin välimatkalla. Ja kamera meidän välissä. Oi tää Kolmien draama. Näin. Niinpä. Tälleen me aina kävellään. Tää hommata joku vakuutus. Mikä Henkivakuutus. Ai niin, me kävellään jotain päin, kun keskitytään puhumaan teille sinne kameraan. Siinä Iffille ehdotus V-lokkaa ja vakuutus. Vlog. Vakuutus. Mikä on vakuutus? Insurance. Insurance. Vlog insurance. Olemme täällä syvällä Espoon sademetsän sisimmässä. Retriitillä. Kyllä, hiljaisuuden retriitillä. Kuuntelemassa lintujen laulua. Se, että jos sä Ninja laitat jump! kädet yhteen vaan. No ei, kun siinä... Siinä kun mun äänensävy muuttuu. Niin. Tuli sellainen videoäänensävy. Kyllä. Ei, Luontodokkari äänensävy. kyllä, just se. Kyllä mä tässä kohta rentoudun. Niin. Tai sitten en. Mutta tää oli hyvä paikka, että me otin tänne kuvaan. Tää on kiva. Täällä rentoutuu. Rentoutuu. Sitä on paha, kun mä unohdan kesken lauseen, mitä mä olin sanomassa. Se on, päättyy silleen awkward. se on ihan normaalia. Hyvä, että sä oot professional ja tiedät, mikä on normaali. Professional living with Heidi. Yes. Se oli vähän niinku everyday. Me muuten Life. puhutaan aika usein englantia puoliksi, mikä on sinänsä vähän ihmeellistä. Mut se vaan tulee jostain, et ei kannata ihmetellä, jos mä yhtäkkiä vaihdan englantiin. Mitäs muuta outoa me tehdään yleensä? Mennään tänne. Joo. Näyttää kivalta. Mä en oo vaan yhtään katsoa mihin mentiin, niin mä katsoin, että mennäänkö me oikeaan suuntaan. Kyllä me mennään ihan oikeaan. Trust me on this. Lauletaan. Lauletaan. Niin, sitä mun piti sanoa, että me aletaan yhtäkkiä vaan laulaa. That was it. Mä yritän pidätellä mun laulun haluisuuttani. Ja sit kun se yleensä menee just sillä tavalla, että
Siinä laulussa ei ole sanoja, vaan se menee vaan silleen la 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 la. La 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 la. Ja niin osasi jatkaa sitä. Tää on ollut viime päivien teema, musiikki. Ja nyt tullaan tänne meidän salaiseen paikkaan, joka todennäköisesti ei ole kovin salainen. Mutta tää on tosi hieno. Me oltiin jo riittävän pitkään hiljaa. Mentäisikö? Joo. Mennäänkö me tuolta montun pohjalta? Joo. Mä vähän preppailin valmiiksi näitä työpäivän eväitä. Eli tässä on lounas. Siellä on kaikkea vihreitä. Avokadoa, lehtikaaleja, sitten on tällaisia herneproteiinipyörköitä, vihreitä papuja, kurkkua. Sitten on ravintohiivahiutaleita ja vähän mausteita ja sitruunaa. Ja sitten päivällisessä on kaikki mahdolliset kasvikset. Sitten on tällaista hampputofua, yksi tommonen pyörykkä, pataattia, jossa on aika paljon mausteita. Sitten voi olla, että mä haluan ehkä jälkiruoksi appelsiinin, otan sen varmuuden vuoksi mukaan. Nää pääsee tästä kohta puuron joukkoon. Siellä on maapähkinävoita, suomalaisia puolukoita ja sitten Foodinin riisiproteiinia. Tässä on sitten tää lopputulos. Siihen tuli myös mustikoita ja hiutaleena on hirssihiutaleita. Työmatka alkaa, eli kävelen tuosta muutama minuuttia bussille. Nähdään tuossa Ruoholahdessa. Moikka! Nyt ollaan täällä kohteessa, eli EasyFitin henksutilassa. Eka asiakas tosiaan tulee 10 minuutin päästä. Mä valmistelen vielä sen treenin. Katsotaan antaako se asiakas mun kuvata. Eli nähdään jossain kohtaa. Asiakas 1. Asiakas numero 1 on nyt purkissa. Ja nyt mulla olisi tässä pari tuntia aikaa. Mä varmaan vastailen sähköposteihin, teen yhden treeniohjelman ja syön lounasta. Tää on kyllä tosi kiva, että työaika on tällainen niinku vaihteleva. Et tavallaan silloin kun on asiakas, niin silloin täytyy olla tosi läsnä. Ja se on tavallaan aika intensiivistä. Mut sitten taas kun tässä välissä on tällaisia blokkeja, että tekee yksin, tai on täällä välillä jotain muitakin, mutta tavallaan tekee jotain muuta koneella, duunia, asiakashallintaa tai niitä treeniohjelmia tai vastaa sähköposteihin, niin siinä sitten taas ehtii vähän silleen latautua. Ja mistä itse tykkään tosi paljon. Täältä kuulkaa timanttista treeniohjelmaa pukkaa. Tässä ehtikin tulla jo vähän nälkä. Eli lounasta kohti napaa. Se oli
tää boksi. Nam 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 nam. Mä vetäsän tän tästä huiviin ja sit hommat jatkuu. Jälkkäriksi appelsiinia ja kahvia. Asiakas 2 lähti just. Se olisi sitten oma treenit. Mä lähden vetämään kyykkyyn ja sitten koko kropan treeni lähinnä omalla kehon painolla. No niin, nyt on treeni tehty. Oli ihan sika hyvä treeni. Nyt on hiki, kuten varmaan näkyy. Mä menen suihkuun ja syömään. Sitten mä viimeistelen vähän juttuja noita seuraavia 2 valmennusta varten. Se voi olla, että me nähdään vasta sitten niiden jälkeen, eli sit kun mä oon matkalla kotiin, eli kello 19. Yes. No niin, kello on suunnilleen 7:30 ja mä oon tässä matkalla kotiin. Pää alkaa olla aika tyhjä. Tuli tossa 2 aikaa semmonen hirveä blackoutti, kun olisi pitänyt aloittaa treeniä ja oli herännyt siinä 5 aikaa, niin sitten tän verran ehkä väsytti siinä kohtaa. Ihan huikeita asiakkaita. Et mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä saan tehdä tällaista työtä ja auttaa noita ihmisiä. Blackout. Moikka! Miksi mä sanon aina moi?
musta se tuntuu, että mun täytyy moikkailla teille koko ajan. Eli nyt me ollaan siirrytty tänne torstai-aamuun suoraan. Niin mulla kävi semmonen aloittelijoiden moka, että mä en ladannut mun kameraa. Mä olin oikeastaan tosi väsynyt ja silloin kun mä tulin kotiin, se lähestyi 8 se kello. Joo, mä oon mummo. Mut siis en mä tiedä, olisiko musta ihan hirveästi irronnut sit enää mitään järkevää siinä kohtaa. Et mä taisin maata semmosen 45 minuuttia tossa lattialla ja sen jälkeen sit ryömin sieltä suoraan sänkyyn. Oi vitsi, siellä on orava. Voi miten söpö. Kattokaa. Näkyykö se? Ihana. Tosiaan toi työ on välillä silleen suht kuormittavaa. Just sitä kun mä mainitsin, että se on niin intensiivistä, eli siinä täytyy olla niin kuin koko ajan läsnä sen asiakkaan kanssa. Niin se välillä kuluttaa tosi paljon, mutta se sit myös niin kuin antaa ihan hirveästi, kun mä näen, että mä pystyn auttamaan niitä ihmisiä. Ja sitten se, että siinä näkee joka päivä ihan hirveästi erilaisia ihmisiä, joiden kanssa sitten on kuitenkin aina jotain yhteistä. Et se on ehkä yksi niinku parhaita asioita tuossa työssä. Se on siistiä huomata, että aina joku yhteinen tekijä sitten kuitenkin. Joo. Mä en olisi ikinä uskonut, että tää on näin vaikeeta puhua kameralle. Että jos mut tuntee, niin noista, varsinkin siellä salilla kuvatuista klipeistä varmasti näkee, että mua jännittää ihan sikana. Että sanotaan, että kameralle puhuminen on yksi pelottavimmista asioista, mitä mä tiedän. Ja se varmaan näkyy siinä puheessa, kun siinä istuu salilla lattialla, puhuu kameralle ja sit siinä on niinku ihmisiä ympärillä, jotka katsoo, että mitä hittoa sä teet. Ja se, että kun se on mulle vaikeeta jo ihan niinku näin. Ja sit kun siinä ihmiset katsoo ja tuomitsee ja ajattelee, että mä ajattelen, että mä luulen itsestäni jotain liikoja. Niin se oli aika silleen pelottavaa. Mä tein sen ja tästä toivottavasti tulee joku video. Ja toivottavasti ei jää viimeiseksi. Eli olisi kiva, että sä kommentoisit ja kertoisit, mitä mä voin kehittää tässä. Ekat videot on ihan varmasti aina kökkejä, mutta sit mulla on ainakin jotain, missä mä voin kehittää. Ja mä haluaisin tietää, että minkälaista materiaalia te haluaisitte, että mä tuottaisin tähän mun uuteen YouTube-kanavaan. Ja sitten mä tietysti tykkäisin, että saisin peukkua. Ja hei, muistahan käydä peukuttamassa myös Facebookissa. Löytyy nimellä Coach Heidi K. Ja sitten Instagramissa @heidikin. Mä laitan ne tohon vielä. Niin näkyy hyvin. Jes, ei muuta. Mukavaa viikonloppua sulle.